Onks kuvaus päällä? Joo, on. No niin, antaa palaa. Niin valoa tarvittais kyllä. Tämä on säästetty. No niin. Tämä on tätä. Tän kerran mä niele. Niin. Hei, Toni niele! Ja samahto! Hei! Toni, kyllä nyt taas iso vai pieni hörppy? No Iso hörppy! No niin. Vielä. No niin! Uus vieläkö meni noin helposti? Uus vielä! Toinen vielä! No niin. Hei, Kerkko, sinä huusit, niin sinä otat nyt seuraava. Joo, ja Juho oksena hei! Toni varo meestä! Kerran mä kuulemma huusin! Se on vaan valaistus. Mä oon säästänyt sitä. Hei, kuulemma kun mä huusin, niin mun on pakko vetää tästä On kanssa. pakko ottaa nyt. Mene pois eestä boksussa päälle! Sun vuoro. Onko jollakin valoa? Hetki, Koska tässä hetki. on näkemistä. Sun vuoro. Se pelkkää hajupuolta se. Hyi vittu. Hyvä, mitä kelloa? Hyvä. Se on ollut koko vuoden. No anna tänne, anna. Pahaa. Käännä. Se oli niin jäätävän paskaa. Siis kukaan ei pysty tota maailmaa. Tän tulee hyvä syy ja se on. Matti ottaa huikkaa. Eihän tää mahdu miltä. Ei niin. Mä oon sun korkia. Ei, älä On mennyt! Älä jo kaikki. Juho. Ei kannata juoda kaikki. Mä tykkään helvetistä. Mä alan haistaa sitä. Kato, ketä teki. Haistaa. Kato, teki pojan puusta. Hyi vittu! En mä Ihan tyhjä jo. No niin. Siellä on valkotipuli mies. Ei helvetti! Ai vittu. Mä säästin tää viime kerran. Missä pullo menee? Nyt sä otat tämän mukaan. Ja säästät sillai, Kerkko, se entinen, ketä antoi sen. Kerkko, silloin oli jo 3 vuotta ollut se kirjahyllys. Niin sä pidät sen seuraava 3 vuotta vaikka auto takaluukussa. Osa asiaa. Kiitti vaan tästäkin hyvästä. Ja joku ikimuistanut juttu tää säkin kohtaa. Vie vittuun nyt helvetti, saatana. Sinulla mä sanoin, että sä pidät sen ja pistät se auto takaluukkuun. Sä muistat, mä katon ensi kesänä, että onko se mukana. Mä tuun ensi kesänä kysymään, kun sä vetät tohon autoon. Se on semmonen pieni. Sami, tuliko oksennus? Eiku masa? Anna teidän kirjoittaa. Ai vittu mitä paskaa. Kaikkea muutenkin on.